samalla kuin täällä. Ja tää ei todellakaan ole mikään teidän rallirata. Mä oon ohjannut, opettanut teitä. Otin, joka kun mä olin nuorisovaltuuston, ketä nyt olikaan kaupunginvaltuustossa, niin otin heille mitään henkkosia. Tää on ihan tota järjestelmä. Meidän on tässä liittynyt, kun saman tiedän, että vaan laskentatiedellä lukentaa tähän nimiä. Miksi? Me tultiin vaan tähän näin, tohon noin istumaan. Eikö tossa olla? Ei. Miksei? Onko täällä, eikö täällä ole kieltomerkit? Tää on koulun alue. No niin, tuolla. Kato, tuolla on porukka. Hei, tuolla on porukka, näetkö? Kävitte niille sanoa? En, koska sä sanoit, että tää on päriseltä. Me tultiin vaan tohon. Ja tähän tossa saa olla. Tossa. Noikin on tuolla. Noin. Auto. Me oltais samalla tosta noin hiljaa. Niin me nyt osataan olla asiat. Että se on osannut olla, koska tästä on niin moneen kertaa puhuttu. No mä sanon noin. No odotan nyt, tästä on niin moneen kertaa. Monta teit nyt tässä? Tuu tohon sanomaan. Just